tukeva ja mukava asento. Niin, että jalkapohjasi ovat painuneet kokonaan maata vasten. Lantios ja selkärankasi on suorana. Ja hartiasi laskeutuneet rennosti omille paikoilleen. Voit sulkea silmäsi. Ja keskittyä hengitykseesi. Joka kulkee esteettömästi sisään ja ulos. Pyri hengittämään niin rauhallisesti kuin vain pystyt. Sinulla ei ole mihinkään kiire. Voit sulkea ulkomaailman kokonaan pois tästä hetkestä. On vain sinä. Hengityksesi ja tämä hetki sekä paikka. Jos mieleesi nousee jokin ajatus, kuva tai sana, niin anna niiden tulla ja mennä. Ja palauta keskittymisesi. Aina takaisin rauhalliseen hengittämiseen. Anna keuhkojesi laajentua sisään hengittäessäsi.
supistua. Kun puhallat ilmaa rauhallisesti ulos suusi kautta. Jos keskittymisesi herpaantuu, voit aina palata takaisin rauhalliseen hengittämiseen. Nauti tästä hetkestä. Tästä pysähtyneisyyden tilasta. Kiireettömyydestä. Olemisesta. Anna mielesi tyyntyä ja tyhjentyä. Kaikki turha poistuu. Mielesi kevenee ja rentoutuu. Koko kehosi rauhoittuu. Kaikki stressin aiheuttamat jännitykset ja ahdistukset haihtuvat savuna ilmaan.
ajantajusi katoaa. Kun olet tässä ja nyt täydellisen läsnä olevana, on vain sinä. Hengityksesi. Ja tämä hetki. Tiedosta hengityksesi. Ja palaudu vähitellen. Tähän paikkaan, missä olet tällä hetkellä. Tuntea jalkapohjasi, jotka ovat painuneet maata vasten. Jalkasi ja lantiosi. Kätesi ja hartiasi. Hengähdä vielä oikein syvään. Ja anna tietoisuutesi palautua. Voit vähitellen aukaista silmiäsi. Tervetuloa takaisin.